Moro, se on Jussi tässä. Tänään taas käynnistä uuden pelisarjan Far Cry. Perus ADHD, varmaan näistä mitään peliänsä valmis. Mutta mä lupaan, että seuraavan kerran niin mä saan ton Mirror's Edge läpi. Mutta onks tää jo neljäs näitä pelejä, mitä mä rupeen pelaamaan. Ja yksikään niistä ei vielä mennyt läpi. Crysis, Far Cry, Half-Life ja Half-Life 2 ja tuo Mirror's Edge nyt ensi kerran, mä luulin, että se menee läpi. Mut nyt kuitenkin 20 vuotta vanhaa peliä. Ihan yhtä iso peli meikälle kuin tuo Max Payne, ja tää ainakin melkein yhtä iso. Näin. En oo ikinä pelannut tätä peliä läpi, mut kuitenkin tullut lapsena aika paljon pelattua. Ja tässä muistakin oli myös semmonen joku hiekkalaatikko, missä pystyi niinku tekemään myös omia kenttiä. Mut sitä en löytänyt tästä nyt. Ja mediumia tottakai. Katsotaan nyt mainokset. Mainokset ku intro. Tää alkuintro näyttää, oliko se Tomb Raider 2 tai 3, niin vähän aika tämmösiä purkkia on nää alkumainokset näissä. Tää on niinku animaatiot on tämmösiä vähän niinku just semmosia 90-luvun animaatioita tällä näyttöä. Mä en muista pelasko veli tän joskus läpi, mutta ja katoinko sitä vai oliko silleen, että ei pelattu yhdessä ja sitten läpi sitä. Kyllä mä sitä jo aika pitkälle pelattiin. Joitain vuosia sitten koitin tuolla Xbox 360 tätä, mutta se jäi kesken silloinkin. Mä oon pelannut varmaan elämäni aikana sen 2-3 peliä läpi. Tää taisi olla samoilta tekijöiltä kuin ensimmäinen Crysis. Aika samaltahan tää näyttääkin, mutta se on aika paljon paskempi grafiikka. Tätä ruvettiin pelaamaan muistaakseni jo 2005. Meillä oli semmonen kompakin joku pöytä kone ja sillä jollain tasolla pyörisi. Pitäisikö koittaa vähän aikaa pelata niin, ettei tallentaisikaan 5 sekunnin välein. Paitsi löytyy tässä joku pikanappi, että miten tallentaa. Mutta tää on paljon yksinkertaisempi kuin se Crysis, koska tässä ei mitään yhden special skillissä sen kuin vaan ammutaan. Joo, kyllä tää on vähän ajahammasta on tietysti syönyt, mutta ei se pelattavuuteen vaikuta. On päästä ulos täältä. Ostin tän tuolta Steamin alesta, olisiko ollut 3 euroa tai vähän alle. Ois se ollut kyllä kova, jos alkuperäinen levy olisi jostain löytynyt, mut call me at once. Am I understood? Yes, yes, sir. I'm heading out. Se muistaakseni jotenkin sai jopa niinku sai käytettyäkin no. Hello. Moro. Are you there? Juu, kyllä. The radio if you got to survive. Kyllä. On kyllä niin klisee sen näköinen tuon päätyyppi tässä, että well, for starters, how about the fact that I haven't turned you in? That radio has a bio-reader. Since I know you're there, I could have ratted you out already. Good point. Keep talking. Listen, you need to get out of there and quickly. I'll help you as much as possible, but you don't have much time. There's an exit that will lead to a small camp. Be careful as you go. This area is crawling with mercenaries.
By the way, name's Jack Carver. Mikä muu on sen nimi kuin Jack? 2000-luvun alussa. Vähän tota... Olisikohan Losti alkanut samana vuonna kuin tää? Varmassakin vähän... Vähän varmaan tota... innotti tähän peliin. Voisiko tästä tota... Aha. Ehkä tossa ei ole mitään järkeä. Riittää kun palaukset silti. Riittää. Pistä se vielä jossain muualla panoksi. Mikähän tuolla vähän lähti tommonen. Joo. Tätä aikaa fysiikkamoottori rupesi yleistyä näissä päteissä, että kun täälläkin kaatunut. Ei että. Olisikohan tähän tullut joku mode, jossa on tota, heitty vähän parempaa tota, grafiikkaa kuitenkin. Koska ottaa tuo helikopteri pois, niin se etut. Mennäkö ihan maissa? En ole kyllä ikinä mennyt täältä. Varmaan sata kertaa mennyt tämän alun läpi, mutta... En ole ikinä mennyt tätä... Tuosta ei tuon räjäytyksessä mitään hyötyä siellä on. Tää oli vaihtelua tota... Varmaan joku tyyppi oli varmaan vielä. Hauska, kun näissä vanhemmissa peleissä, varmaan uudemmissakin peleissä, niin tota, musiikki menee sen mukaan, että tulee joku tämmönen ihme ääni, että niinku, loppuu se toiminta. On, on. Ei tää kyllä tämmösillä asetuksilla... No, varmasti pyörinyt silloin. Jos tarkistaa vielä nää talot, olisiko tässä ollut mitään. Titti. Krieger has fitted everyone on the island with locator signals that you can track using the binocs. Mistähän tätä olisi kavutettuna? Semifire päälle. You should try to acquire one of their vehicles and drive to the helicopter refueling pad. It's on the other side of the island. From there, you can use one of their boats to escape. Äkkiäköhän ne muuttaa sitä mitenkään nopeasti? Ei ne kyllä äsken kovin fiksuja ollut.
Tää voi yllättää. Okei, tuo oli vähän... On kunnon. Vitsi, että harjoiteltiin näitä kaikkia kaatumisia tämän jälkeen. Aha. Hakate. Sanoisin, että meneekö... Tämähän oli yllättävän paha. Pärii tommonen läikkä vaan tossa. Ei vielä peliä ees sit riittänyt tehot silleen, että ne kattoo no... Oho, aika isoista tulee verta aina. En kyllä muistanut tuommoista. Hän on tolleen niinku ruutu täyttyy sit. Täältä varmaan ainakin löytyisi jotain. Oh. Oh. Tuolta saisi jotain panoksia ja jotain. No vois kyllä yrittää etsiä tuon. Ton näköisiä telkkarit oli silloin, kun mä olin lapsi. Täältäpä ne viholliset näkyy, jos niitä on vielä. Eikö ammu tämä asennon kauas vaan? Onpako tämäkään? Onko panosten tuhlailut? Siinäkö oli kaikki? Veikkaan kyllä, että joku on tehnyt jonkun päivityksen tähän. Että saisi kaikki nuo teksturit tarkemmaksi. Tai sitä tii. Tuo voisi kyllä yrittää, että on käyntikortin tuonne. Noni. Sehän tuli vähän niinku vasta. Joskus muistelin, että lähdin tuonne sekoille, tai lähdettiin tuonne sekoille tuonne viidakoihin niin ihan kunnolla, että... Pystyisikö tässä niin skippaamaan useamman
vaiheen sillä tavalla, että ei tuota... Mitä? No nyt on. Pystyisikö täältä jotenkin poraamaan tuonne ihan niinku... Oho! Ei se käyttänyt kättä ollenkaan. Laitetaan se aaton. Missä se on se maja? Esimerkiksi burrostietässä kuitenkin. Tästä vaan autosta. I think they may be keeping Val in the old carrier refueling station. You're going to have to check it out up close, I'm afraid. Yes. Onne. Elää. Joo, en mä tiedä sen tarkemmin. Ei tässä varmaan se isompaa juontaa tässäkin. Mitä se ampuu? Onko se jotain ohjuksia? Kyllä se vaan räjäät sieltä. Tuommoinen ääni tulee, kun tuota, oli se viimeinen ehkä. Hei, come on. Ei ne mistä yhdestä luodesta kuole kuitenkin. Tuonne laivaan pitää mennä.
Missähän se reikäli on tuolla? Pystyykö täältä ampumaan muutaman tyypin? En muista, pitikö nuo ampua nuo... Sitä on ihan hitoa monta vuotta, että en pelannut missään muodossa. Tuo ei ollut kyllä hyvä. Tämä pitäisi jotenkin sneakisti päästä tuonne sisään, mutta ei tämä nyt kovin sneakki ollut tämäkin. Lopettaako ne meikä etsimisen, jos mä oon paikalla? No ei katoa. Mä oon vähän hämmentynyt, että mitä täällä tapahtuu. Tuo kattoo väärään suuntaan ainakin. Tuo mä muista yhtään, että oliks tuolla veneen... Ainakin huomas mäkin. Se voi olla kyllä tuo paikka. How do I get in? I've only been there once, but I remember there was a hole on the side. You should be able to get in there. I'm on my way. Minun mielestä oli niinku täältä päästä. Kyllä ne vaan huomas silti. Ja silti oli täältä päästä. Ui vitsi. Tämä on mielestäni vähän jännä paikka. Damn it, I'm sealed in. Make your way to the top of the carrier. You should be able to procure a boat from the upper deck. While you're in the carrier, see if you can spot any sign of Val. We need to know where they're taking her. Ei voisi kliseisempää juonta olla. Crow's gonna have our ass if we can't find that guy. I don't get it. You see something? Please report to the refueling station immediately. Repeat, Team Alpha. Pysy laittamaan aseet oli aiks. En mä muistanut täällä näin paljon näitä tyyppejä. Kyllä yhtään helpota meikän peliä tää, että ei pysty tallentamaan ollenkaan. Tai, en osa, tai sitä joku näki varmaan, joka katsoo tätä videoa. Ei se mitään. Mitä granui nuo? Mitä smoke?
pistolilla pelillä. Lost contact. Keep on guard. Muutakohan puolella, että se kannattaa mennä. En vielä nähnyt niitä vihollisia. Tuosta tulee droppi ainakin. En tiedä haittaaks. Muistelen kyllä, että tämä peli on niinku liiallisella aseiden määrällä pilattu. Et sitä nyt olla, olikohan täällä edes muita. Kuulipas noppista. Mitä näillä salkuilla tekee? Hän on niitä salkuja. Tää on flashista. Tää oli flashi. Tai just. Ui vitsi, pitääkö sä kuolla näin helposti? Come on. Ottaapaan parempaa rynkkyä. Tästäkin olisi näkeen päässyt. Yksi on vielä. Sitten täällä oli neljä. Ihan on ampuvia botteja. Oliko? Onhan se. Onks B90 mikä? Listen up, Jack. I'm doing my best to track both you and the hostiles, but all the metal is interfering with your signal. You're pretty much on your own right now. No, sen kyllä huomaa. Team Beta,
something? Deck 3. Well, our hot chick is gonna be frosty real soon if you... Oho. Aikansa el. Ja kun olis sanonut pain, next pain. Melkein. Nice. En tiennyt tämmösiä. Tuo varmaan polttaa mekin. All repair crew, we have inbound damaged vehicle. Prepare to receive and process. Sillä on yritetty tätä fysiikkamoottoria kovastikin tähän tunk. No, not unless she was cleverly disguised as a mercenary intent on killing me. Nyt on medikin kuvaa tässä, niin olisiko tämä? joo. Olispa sanon jostain vielä tota... Mistä ne huutelee? Huuteleeko ne tuota ulkoa? Se vitsi mikä tuhnu on tuo ase, onks? Et ei tuolla semifarilla mitään. Tai sitä ei oo käytty. Täällä tässä on konekiväri, mä otan oot tuossa meikkästä. Tuo oli se konekiväri, ei se kyllä kerännyt montaa laukasta sillä ampua. Tuonne olisi kiva lähteä seikkana. Ei muistaakseni jopa myös pystyy. Mä en muista, että oliko meillä jopa aluksi vaan pelkkä demo tästä. Olikohan tästä tehty niin... Olisiko tästä sitten ollut vaan pelkkä semmonen demo? Paljon tuota. Tuo ei ollut kyllä ihan terävin kynää tuo. Eikä tuo. Onko se medik terävin?
konekivääri. Ja ylhäällä. Yllät on monta kertaa kuollut ajattelin, etten kuollut se ollenkaan se ekassa mapissa. Se on... No, mä menen vaan eteenpäin, ja tuohon... Ihmettelen tuota... Sitten ampumme nopeasti. Mä en nähnyt niitä mitään. Tappavi luoteen. Mikä näkyy, mitä seinät on tullut? Normikranaatteja olisi kyllä hyvä saa. Hyvä sihti on nyt meikällä. Dessu ja tätä M16 voimme käyttää on. Under full attack here. I think he's looking for the girl. Well, you ain't gonna find her. We're taking her to the bunker. Crow out. This archipelago is the ideal location for my research. These islands are isolated from international shipping lanes, so I am free to do my work without interference from the outside world. This work will take time, but a measure of the future of mankind depends on the success of my research here. I will not fail my destiny. Doyle, they're taking Val to somewhere called the Bunker. Where's that? I know where that is, but it's heavily guarded. Get a boat, and I'll meet you. I'm on my way. Onks toi joku semmonen, mistä voi kattoo uutisia? Joo. Nääs. Montakaa sannaa noille alat. Missä se on? Kuka se on? Missä se on? Missä se on? Missä se on? Kuka? Missä? Shut the fuck up. On niitä hyvät suojat. Kyllä ne kaikki se yritti. Joo, tämä se onkin vasta kohta tämä. Eikä tässä pitänyt olla se... Pitää kyllä ampua tuo. Oliko double kill?
Aika paljon tyyppejä tähän loppuun, että... Hup. Okay, I've got a boat. Now what? Our only chance is to disrupt the entire communication grid. That's the only way to cause enough confusion for you. Sitten lähti Far Cry -pelisarja. Kiitos, kun katsoitte videot. Muistakaa tilata kanava. Nähdään.